No, Toni tässä taas terve. Eli suunnilleen viikko vierähtänyt edellisestä vlogista. Ja maailmankappi hurahti käyntiin viikonloppuna Rukalla loistavalla suomalaismenestyksellä. En itse jaksa muistaa, milloin 10 suomalaista maastohiihtäjää on 18 joukossa. Ja käsittämättömän hyvä suoritus sekä miehiltä että naisilta. Myöskin kansallisen tason hiihtäjät on päässyt jo kilpailukauden varmasti käyntiin. Osa oli tietysti mukana myöskin Rukalla. Ja nyt sitten monilla varmasti puntarissa mietityttää se, että miksei kilpailukausi ole lähtenyt niin hyvin liikkeelle. Ja tänään mulla on aiheena vähän keskustella niistä sudenkuopista, niistä tuntemuksista, mitä kilpailut on aiheuttanut ja minkälaisia ratkaisuja mulla yleensä niissä tilanteissa on. Mä oon nostanut kolme tällaista aika selkeitä asiaa, mitkä yleensä on ongelmallisia kilpailussa, jos ei kule. Eli ykkösenä on lihaksisto väsynyt kautta jumissa, tuntuu väkisin vääntämiseltä ja ei pääse tunne on se, että ei päästä sinne omalle maksimialueelle. Kakkosena on se, mistä aikaisemminkin puhuttu, että syke jää todella alas. Hirveän useasti kuulee, että ei, mennään niin kuin vauhtikestävyyssykkeelle ja tuntuu, että ei pääse oikein mihinkään. Ja kolmas on sitten semmoinen, että alku kyllä lähtee erittäin kovaa liikenteeseen. 3-5 kilometrin jälkeen miehet yleensä rupeaa hyytymään ja naiset jopa aikaisemmassa vaiheessa. Sitten mietitään, että mitä tehdään ja hirveän useasti nähdään, että ratkaisuna on kovien vetojen tekeminen tai nopeusharjoituksien tekeminen aggressiivisesti lihaksistoa kuormittain. Oikeastaan kaikissa näissä tilanteissa mulla on ratkaisuna se, että pitää keventää, pitää oikeastaan pitentää lenkkiä, aerobisia harjoituksia pitää tehdä ja toki lihaksistoa pitää sillä tavalla huolta, että siellä on voimaharjoitusta ja nopeutta, että ärsytetään sitä elimistöä. Mutta lähes kaikissa näissä tilanteissa mä näen, että suurimpana ongelmana on se, että kroppa on niin väsynyt, että ei päästä lähelle sitä omaa tasoa. Harvemmin ongelmana on se, että tehoja pitäisi lisätä. No, mutta jos ajatellaan näin, että missä tilanteessa voisi olla se, että tehoja tehtäisiin lisää, niin mä sanoisin näin, että kun kilpailussa on semmoinen tilanne, että alussa tuntuu, että ei oikein pääse kunnolla käyntiin, mutta kilpailun aikana kroppa rupeaa aukeamaan ja lopussa hiihdetään jo todella kovaa vauhtia. Niin tämmöisessä tilanteessa se aerobinen pohja on hyvässä tilanteessa. Lihakset ei ole liian väsyneitä, mutta sitä konetta ei saada ikään kuin käyntiin kilpailuaikana. Voisi ajatella, että tämmöisessä sitten vähän kovempien intervallivetojen tekeminen, sanotaan 3-6 minuutin vetoja, kovempaa kuin kilpailuvauhdilla, varmasti aukaisisi niitä paikkoja ja mahdollista sen, että pystyy lähteä kovempaa liikkeelle. Mutta silloinkin, kun tämmöinen tilanne tulee, niin yleensä mä toimin niin, että eka odotetaan, että miten se kilpailu, joka on kuitenkin päättynyt ihan hyvin, se nostattaa sitä kuntoa. Uskalletaan odottaa, tehdä aerobisia harjoituksia, että saadaan siitä kilpailusta hyöty. Koska monesti sitten käy myöskin niin, että ei malteta palautella, tehdään kovaa intervallitreeni ja se hetkellisesti tuntuu hyvältä, mutta jo viikonloppua ajatellen se vietsi alaspäin. Tämä ei ole missään nimessä yksinkertaista juttua, pitää kuunnella kehoa ja vähän niin kuin uskaltaa valmentaa helppojakin harjoituksia tässä talven aikana. Matti Heikkisellä muun muassa oli hyvin selkeästi tämän tyyppinen tilanne ja nyt heti alkuviikosta ennen Lillehammeria on tuntunut äärimmäisen hyvältä olo ja kroppa on niin kuin auki ja uskon, että ennen viikonloppua missään nimessä ei tehdä mitään muuta kuin huoltavaa ja sitten ei muuta kuin kovaa ajoa kilpailussa. Tässä muutamia ajatuksia siitä ja toivottavasti auttaa joitakin niitä, jotka miettii, että mitähän tässä pitäisi tehdä. Moro!